Näin säädät Emaldon lataus- ja purkuaikoja manuaalisesti. Avaa sovellus, sinulle aukeaa sovelluksen pääsivu. Paina näytöstä esimerkiksi akkukohtaa tai keskeltä, niin aukeaa toinen näkymä. Tässä nähdään sitten tänään käyttö tai sähkön käyttö. Ja tästä sitten kun swipataan oikealle, niin aukeaa tämä akuston kuva. Sitten painetaan tästä Emaldo AI-tila. Ja valitaan täältä joko tämä tekoälytila, eli silloin tekoäly tekee päätökset teidän puolesta. Ja sitten toinen on tämä ajastettu tila. Ja kun painetaan ajastettu tila, niin painetaan siirry asetuksiin. Ja täällä näkyy sitten, että milloin latausta ja purkua eri kellojen aikaan. Ja mihin asti se akku itteensä lataa, eli tuo vihreä osuus. Sitten jos halutaan manuaalisesti tätä muuttaa, niin oikeassa yläkulmassa on 3 pistettä, painetaan sieltä ja painetaan muokkaa akun kantamaa. Ja tällä sitten voidaan tehdä valintoja, esimerkiksi painaa tuolta kello 3.00 ja valita sinne, että lataus verkkovirralla, kun akun latausprosentti on esimerkiksi 31, 72 tai 100, ja sitten voidaan painaa ei latausta ollenkaan, eli no charge, tai sitten battery discharge, eli patterin purku, eli valitaan esimerkiksi purku, kun akku on 72% ja painetaan vahvista, niin saatiin tonne purku. Ja tästä alempaa pystytään säätämään sitten näitä prosentteja, että purkaa 15 ja lataa 99. Ja muistetaan sitten painaa tallenna ja valita tuolta arkisia viikonloppuisin eri, niin näin pääsee manuaalisesti ohjaamaan ja päättämään sitten itse lataus- ja purkuaikoja.